Moi kaikki! Mä oon siis Emmi ja mä saan tänään koota mun maitein. Siis mä menin tänään ratsastaa tonne, mikä se nyt olikaan, Starin tallille. Ja mä oon käynyt siellä vaan niinku kokeilemassa. Ja niinku että niinku mä oon vaan käynyt kokeilemassa. Ja mä siis en oo vielä kauhean hyvä ratsastaja. Ja niinku että älkää ihmetelkö, jos mä vähän teen helpompia juttuja. Sitten mennään kattoo pädiä. Juhu! Mä aina paan mun pädin tavallaan niinku toho. Silleen, että sit mä menen niinku makaamaan mahalleni. Niin sit mä voin katsoa tosi hyvin videoita. Ja eli niinku, eli nyt mä vaan katon pädiä. Ja tässä siis on mun veljen huone. Se on varmaan niinku jotain 9. Niin se on vaan vähän vanhempi, mutta eli ei sen kummempaa. Mutta nyt mennään aamupalalle, koska mä oon kattonut jo pädiä ihan tarpeeksi. Tulitpa sä hyvässä ajassa, just on aamupala. No jaaha, ihan ok. No nyt me meitä istuu. Äiti, mä haluan lättyjä. Emmi, tänään ei tule lättyjä. Me syötiin juuri eilen lättyjä aamiaiseksi, joten nyt tulee vain puuroa. Veljesi siis saa puuroa ja sinä saat sitten voileivän. No jaaha, en mä mitään voileipiä syö. Halusit tai et, mutta se on nyt sun aamupala. Kyllä mä oon ihan varma, että sä tykkäät niistä. Anna tulla, mä maistan. No maistetaan nyt sitten. Tää on ihan hyvä. Nyt mä siis söin ton mun leivän, eli se tarkoittaa sitä, että mä voin mennä tallille. Jee! Tallille, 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 tallille. Woo! Tallille, tallille, jampa, jampa, tallille. Juhu! Eli mun iskä kuitenkin vie mut tänään tallille, mutta niinku muuten mä oon siellä ihan yksin. Nyt vaan mennään. Jee, mä en malta odottaa. Mä varmaan pääsen tänään lennalla. Noni Emmi, nyt sä voisit tästä lähteä. Okei, moikka! No vihdoinkin mä pääsin sieltä autosta pois. Mä osuin tohon oveen. No ei se nyt oikeasti noin paljon sattunut. Nyt vaan pistetään ovi kiinni. Jos mä sen saan, noin. Nyt se on kiinni. Moikka iskä! No moikka Emmi! Jee, Kalle! Heti Milenan luo. Moi Milena! Kyllä mä menen tänään? No sä menisit tänään Nennalla. Yes! Kiitti. No niin mä menen hakee sen. Moikka! Mene vaan. Jee! No niin, vihdoinkin se ovi aukesi. Nyt vaan sisälle. Jee! En mä haki sen Nennan jo mulle tohon. Niin sitten puuttuu vaan se, että mä hain sen varusteet. Ja sit mennään tunnille. Jee! Chuppi chuppi chuu chuu, chuppi chuppi chuu. Chuppi chuppi chuu chuu, chuppi chuppi chuu. Mä jätän nyt sut tohon hetkeksi ja mä hain ne varusteet. Chuppi chuppi chuu chuu, chuppi chuppi chuu chuu, chuppi chuppi chuu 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 chuu. Tää on niin vaikeeta, koska toi ovi on niin painava. No niin vihdoinkin. Chuppi chuppi chuu chuu. Mä varustin nyt Nennan, mutta mä sain vähän apua Milenalta. Ja eli nyt mä haen vaan ton palikan.
Jee, mä pääsin nellalla, jee. Sit vaan selkään. Miksi rupesit piehtaroimaan just nyt? Noniin, nyt mä oon täällä selässä. Oit on niin jänskee. Sä voisit nyt mennä kentälle. Okei, mä menen. Mä avaan sulle ton portin. Jee. On niin hauskaa. Vihdoinkin Nennalla tänne näin. Nyt mun kai täytyy vaan kävellä. Mikä on maailman tylsintä. Mä haluan jo jotain ravaamista ja esteitä. Korkeita esteitä sitten. Ei aivan vielä mitään korkeita esteitä. Nyt mä oon kävellyt tässä jo varmaan jotain puoli tuntia. Etkä ole vasta minuutin. Joten yritän nyt kestää. Nyt sä voit alkaa ravaamaan. Jee! Paljon kivempaa ravata. Juhu. Nennä on paras poni ikinä. Nennä on paras poni ikinä. Jee! Nyt sä voit sitten mennä noi esteet. Jee, esteitä. Nenna, miksi sä vedit noin huonosti? No mene tää toinen paremmin. Ei sekään mennyt yhtään hyvin. Nyt uudestaan.